Tuu rauhallisemmin, ei oo kiire. Ota ihan lyhyttä. Ota käs mukaan. Nyt parane. Tiukempaa se pidä. Joo, hyvä. Joo, se on hyvä. Ja lyhyempi askel. Lyhyempi askel vaan ja juokse käsillä. Tää on nopea liikki. Joo, paranee. Joo, nyt on hyvä. Joo, siitähän mä kääntän rentous mukaan, niin hyvä. Joo, lyhyempi askel. Ei oo kiire. Joo, tuu vaan. Säpinä. Joo, käsi. Wow, nyt on hyvä. Joo. Joo, paranee. Kaikilla paranee tästä selvästä loppuun. Rytmiä, olkaa lyhyempi askel. Ei oo kiire. Vaan pikkusen noin. Joo. Ota kädet mukaan, juokse käsillä. Ilkka käy. Joo. Joo. Älä tee juoksua, tee sen tämmönen. Tää on pikku steppaus. Kantapäin käy, et mennä tälleen näin. Mä antin eteenpäin, vaan tänne. Pikkusen söpsötät noin, et pidä sen, kun saadaan se liike pehmeys. Tuoppa kääntä tän jalolla näin. Sitä linjaa, siitä se lähtee. Joo, lyhyempi askel. Saa kädet mukaan ja tuut vähän lyhyemmällä. Rytmiä. Joo. Okay. Älä nosta polovia niin paljon. Tuut lyhyemmällä, no melkein tälleen näin. No melkein maassa näin. Pikkusen hiippalat eteenpäin tulee. Ja lantio eteenpäin ja käsillä. Siihen tempua rytmiä. Joo, se on hyvä. Sitten vaan rytmiä vaan lyhyempää. Mennä puolella.